Moi ihanuus. Tässä tulee tämmönen pieni kesäjooga-harjoitus. Tosi rento, pitkiä venytyksiä, helppoja venytyksiä ja vähän semmoista mobilisoivaa liikettä nivelille. Tuu ensin ihan selinmakuulle. Voit ottaa vaikka jonkun terassituolin, aurinkotuolin tai siitä patjan ja kyllytellä ihan selinmakuulla. Jalat vähän erillään silleen, että varpaat kääntyy ulospäin ja tuo vaikka kädet mahan päälle ja kuulostele hengitystä. Huomaa kuinka sisähengityksellä vatsa nousee ja uloshengityksellä laskee. Ei tarvitse tehdä mitään, sulje vaan silmät. Ja ole tässä hetkessä hetkisen aikaa. Voit alkaa vähän pikkuhiljaa liikuttelemaan varpaita ja käsiä, tuo kädet nyrkkiin ja sitten avaa sormet ja varpaille sama homma. Venytä kädet pitkälle pään taakse, jos pystyt. Venyttele, liikuttele, tuo sit jalat takapuolen taakse ja käsivarret olkapäiden tasolle molemmille sivuille ja tuo polvet sitten lattiaan tai maahan oikealle puolelle uloshengityksellä ja sisähengityksellä tuut taas keskelle ja uloshengityksellä vasemmalle puolelle ja sisähengityksellä keskelle. Ja jatka näin muutaman kerran. Voit kääntää katseen aina toiseen suuntaan, että jos polvet on oikealla, niin käännä katse vasemmalle. Ja kun polvet on vasemmalla, niin käännä katse oikealle. Saat vähän liikettä niskaan. Ja koita liikkua sillä tavalla, että keho pysyy ihan pehmeänä. Ei tarvi venyttää, ei tarvi työntää. Pehmeätä liikettä. Sitten tuu taas keskelle ja nappaa kiinni oikeasta polvesta. Sille ihan kevyesti ja sitten venytä sun jalka ylös niin, että jalkapohja näyttää kohti taivasta. Sitten ota taas polvesta kiinni ja vedä kevyesti polvea kainaloa kohti ja sitten taas jalka suoraksi kohti taivasta. Voit napata sieltä takareidestä kiinni ja vähän painaa sitä takareitä käsiä vasten ja käsillä samaan aikaan vähän jalkaa vasten niin, että se jalka aktivoituu sisähengityksellä suorista ja uloshengityksellä koukista ja tuo polvea kohti kainaloa. Sisähengityksellä suorista ja uloshengityksellä polvi kohti kainaloa. Jatka vielä yhden kerran ja sitten jätä jalka ylös ja pyörittele nilkkaa, pyörittele sitä jalkaterää. Pyörittele vielä toiseen suuntaan. Se
semmoista pehmeätä liikettä sinne nilkan nivelelle. Ja sitten tuo jalka takas lattiaan ja suorista molemmat jalat lattiaan ja kuulostele vähän miltä tuntuu siellä lonkan seudulla ja alaselässä, miltä tuntuu takareisi ja nilkka. Ja tuo sitten taas jalat siihen takapuolen taakse ja toiselle puolelle sama. Tuo sitä vasenta polvea kohti kainaloa ja sisähengityksellä suorista jalka ylös, jalkapohja kohti taivasta. Ulos hengityksellä polvi kohti kainaloa, sisähengityksellä ylös suorista. Ja kun suoristat jalan, niin nappaa sieltä takareidesta kiinni ja työnnä vähän takareittä käsiä kohti. Ja samoin sitten käsillä vähän vedät sitä takareittä. Niin, että se jalka on ihan aktiivinen, kun se on siellä suorana ylhäällä. Jatka vielä pari kertaa näin. Ja jätä sitten jalka sinne yläasentoon suoraksi ja pyörittele nilkkaa, pyörittele jalkaterää. Sitten voit vähän koukistella, suoristella nilkkaa, jalkaterää. Ja tuo sitten jalka siihen taas lattiaan ja suorista molemmat jalat. Ja kuulostele sinne alaselän alueelle, takareiteen ja nilkkaan miltä tuntuu. Sitten tuo sun jalkapohjat yhteen ja koukista polvet, avaa polvet ulospäin ja voit tuoda sun kädet vatsan päälle. Nyt jos tuntuu, että ne jalat tulee liian lähelle lattiaa ja se alkaa painaa siellä lonkassa, niin tuo jotain sun polvien alle tai siihen ulkoreisien alle niin, että ne jalat ei ihan vapaasti aukea, vaan että ne on jonkun tyynyn tai jonkun blokin päällä siinä vähän tuettuna. Niin ei tarvitse pitää sitten mitään jännitystä siellä lonkkien alueella. Voit jättää ne jalat ihan rennoksi. Kädet siihen vartalon päälle ja kuulostele sitä omaa hengitystä. Hengittele rauhallisesti sisään ja ulos.
Jos ajatukset lähtee jonnekin harhailemaan ja teet suunnitelmia päässä, niin nappaa siitä kiinni. Huomaa, että näin on. Oho, lähtipääs taas ajatukset vähän laukalle ja tuo sit sun huomio takas hengitykseen. Sitten voit tuoda ne kädet sinne jalan ulkoreunoille ja tuoda sitten polvet yhteen ja suorista jalat. Ja jää tänne kuulostelemaan taas, että miltä tuntuu siellä lonkissa, miltä tuntuu sisäreisissä. Ja sitten voit alkaa niitä ranteita vähän mobilisoimaan. Tuo kädet ristiin ja nosta ne käsivarret vähän ylös ja sitten semmoista aaltomaista liikettä käsivarsilla. Niin, että ne ranteet liikkuu, että sormet liikkuu. Voit tehdä kumpaankin suuntaan. Suorista kädet ylös ja pyörittele ranteita, pyörittele niitä käsiä sille, että peukalo johtaa sitä liikettä. Tee niin iso ympyrä niillä käsillä, kun vaan suinkin pystyt. Sitten hieroskele vähän niitä ranteita, nappaa siitä ranteesta kiinni ja pyörittelet. Hieroskelet sitä rannetta ja hiero sit kans se käden ulkoreuna niin kuin sormien välistä, niitä nivelien välistä, vähän sinne niin kuin sormiin päin. Ja vähän niitä sormia, voit kans hieroskella niitä sormien niveliä. Liikuttele, mobilisoi ne sormet ja vaihda sitten puolta. Eli hierot sen toisen käden kanssa sen ranteen, pyörittelet ja sitten siitä kämmenestä sormiin päin ja sitten kans kämmen selästä sinne sormiin päin. Sormien pikkuniveliä vähän pyörittelet, hieroskelet hellästi. On ihan hyvä huomata, että miten niillä pienillä nivelillä menee. Ja sitten tuu sieltä selinmakuulta. Nelinkontin. Voit tuoda sun takapuolen kantapäitä kohti ja sitten kun sun takapuoli on siellä kantapäillä, niin aloita niin kuin alaselästä pyöristää sitä selkää ja tuu sitten nelinkontin takaisin ja sitten venytä selkä ihan pitkäksi ja takapuoli istuinluut menee sinne kantapäitä kohti ja löydä siitä semmonen virtaava liike, eli pyöreällä selällä nelinkontin ja suoralla selällä
taakse. Se on ihanaa sinne alaselälle liikettä. Ja ranteille ei tule tässä mitenkään hirveästi painetta, kun tällä tavalla liikutaan, mutta ne ranteet liikkuu kivasti. Jos se on sinne ranteille tai olkapäille tosi epämukavaa, niin tuo sit sun mitkäs noi on suomeksi, kyynärpäät sitten alustaan ja sieltä teet sitten tätä samaa liikettä. Eli pyörällä selällä eteenpäin ja suoralla selällä taakse. Sitten avaa vähän polvet ja tuo nyt takapuoli sinne ihan niin pitkälle kuin vaan saat. Ja jos et saa, jos polvet junnaa vastaan, etkä saa sinne takapuolta sinne taakse kantapäiden päälle, niin ei se haittaa mitään. Pysy sit vähän ylempänä vaan, että selkä kuitenkin saisi vähän pituutta. Jää siihen jalkojen keskelle, jalkojen väliin sen yläkropan kanssa. Voit ottaa kaikki apuvälineet, mitä vaan tulee mieleen, vaikka sohvalta semmoinen sohvatyyny sinne vatsan alle, niin sekin vähän helpottaa sitä painetta niille nivelille. Olkapäät saisi olla mahdollisimman rentona, että sitä varten voit ne kyynärpäätkin laittaa koukkuun. Jättää koukkuun sillä tavalla, että ne olkapäät ei ole koko ajan venytyksessä. Nyt voit jättää ne olkapäät ja niskankin ihan rennoksi. Jos tämä tuntuu tosi inhottavalta, että tuntuu, että ei saa niinku hengitettyä, niin avaa vähän sitä asentoa, tuu niinku enemmän silleen niinku nelinkontin. Semmoisen sanotaan pantteri-asennoksi, että kyynärpäät ja kädet on lattiassa ja voit tuoda siinä sitten otsan lattiaan tai siihen käsien päälle, jos tämä tämmöinen lapsen asento ei ole mukava. Sieltä sitten pyöreällä selällä tuu taas ylös istumaan ja suorista jalat eteen ja sit vedäkin ne jalat silleen, että tuu ristiistuntaan, jos se on sulle mukavaa. Jos polviin sattuu, niin valitse sitten toisenlainen istuma-asento. Voit istua vaikka ihan tuolillakin, jos tälle lattialla istuminen ei tunnu mukavalta. Ja pyöristä selkää, nappaa polvista kiinni ja sisähengityksellä ojenna selkä ja nosta vähän sitä rintakehää ylös, vähän leukaakin ylös ja voit kädet tai sormenpäät tuoda lattiaan siellä takana silleen, että saat sen selän ihan pitkäksi ja sitten uloshengityksellä pyöristä. Sisähengityksellä pidennä ja uloshengityksellä pyöristä. Teen muutaman kerran. Liikettä sinne selälle. Voit nostaa vähän
leukaa, mutta älä anna pään sinne niin kuin niskaan. Pidä kuitenkin niska pitkänä, vaikka nostaisit sitä leukaa ylöspäin, niin et mitään jännityksiä sinne niskan tai hartioiden alueelle aiheuta itsellesi. Ja sitten pyörittele muutaman kerran vielä olkapäät taakse. Hieroskele vähän niitä olkapäitä. Hieroskele niitä silleen niin kuin poispäin, niin kuin siitä rinnasta taaksepäin. Pyörivällä liikkeellä. Ei tarvitse kovin paljon painella, mutta voit painella. Voit vähän tunnustella sieltä niitä lihaksia. Jos olkapäässä on ongelmaa, niin ne lihakset kyllä menee juntturaan ihan siellä niin kuin olkapäissä ja sitten käsivarsissa ja selässä, yläselässä. Toiselle puolelle kans vähän semmoista hellää hierontaa. Ja kun hieroskelet sitä omaa kehoa, niin tosi rakkaudella. Siis ajattele aina, että ihana keho, mitä kaikkea se niin kuin mun hyväksi tekee ja mihin kaikkeen se pystyy. Et vaikka sitä ei aina tule niin hyvin kohdeltua ja otetaan vähän niin kuin itsestäänselvyytenä, että se keho niin kuin toimii. Niin unohtuu usein vähän semmonen, että hei vitsi, että mulla on ihan mahtava keho, että se pystyy korjaamaan itteensä vaikka olisi mikä. Vaikka särkisi tai koskisi johonkin, niin silti olisi aina kiva ja terveellistä sille keholle antaa vähän semmoista rakkautta, lempeyttä. Sitten on tällaisen asentoon, että tuon niin kuin joku sohvan tyyny sinne yläselän alle ja voit ottaa toisen tyynyn vielä siihen niin kuin sen sohvatyynyn taakse. Ja sitten makoilet siinä sillä tavalla, että rintakehä on vähän ylempänä ja alaselässäkin semmoinen pieni notko, mutta ei mitään jännitystä. Ja tarkista vielä, että sun niska on rentona, että sen verran tuot sinne tavaraa sinne niskan tai pään alle, että voit sen pään jättää ihan rennoksi, vaikka se kaula onkin pitkänä. Ja kato, että se kaula on pitkänä, ettei niin kuin leuka ei ole kovin paljon kyllä ylempänä kuin se rintakehä. Avaa käsivarret vielä sivulle, tuo semmoiseen asentoon, että se on olkapäille mukavaa. Kämmenet näyttää ylöspäin. Ja voit joko jalat jättää ihan tälleen niin kuin pitkäksi suoraksi, tai sitten voit tuoda jalkapohjat yhteen ja avata polvet sivuille. Ja kuuntele täällä taas hengitystä, omaa oloa. Korjaa se asento sillä tavalla, että se on sulle mahdollisimman mukava. Tämän asennon pitäisi olla mukava. Jos johonkin koskee tai et saa hengitettyä, niin korjaa sillä tavalla, että olisi mukava täällä köllötellä.
Ja sit voit tuoda taas jalat siihen takapuolen taakse ja nappaa molemmilla käsillä siitä tyynystä siellä takana kiinni. Tuo vähän leukaa rintaa ja sitten ihan sille puolelle, joka tuntuu luonnolliselta, niin kippaa se koko vartalopaketti ja tuo kaikki tyynyt sivulle ja sit jäät makoilemaan sinne seelinmakuulle ihan rennosti. Nyt ei tarvi enää olla valmis mihinkään liikkeeseen nyt on. Ihana pehmeä harjoitus. Ja voitkin tuoda vielä jalat siihen takapuolen taakse ja sitten tuoda ne polvet lattia oikealle puolelle tai sitten vedä niitä polvia vähän vatsaa kohti ja sitten se koko paketti sinne oikealle puolelle lattiaan ja käsivarret voit avata siihen vartalon sivuille. Jos olkapäihin koskee, niin tuo sitten ne käsivarret lähemmäs vartaloa tai jopa siihen vartalon päälle. Ja sitten tuot jalat taas takaisin siihen keskelle ja kun silleet jalkapohjat on lattiassa, niin kippaa jalat vasemmalle puolelle tai sitten tuonne polvet kohti ylävartaloa ja sitten kippaa ne jalat sinne vasemmalle puolelle lattiaa. Kato tälle puolelle myöskin, että olkapäät on mukavasti
Ja sitten voit valmistautua pikkuhiljaa tulemaan täältä takaisin keskelle. Ja voit vetää vielä ne polvet kohti rintaa ja keinutella vähän vasemmalle ja oikealle ja pyöritellä niitä polvia. Ja nyt ihan oikeasti oli jo hetki sitten vähän väärä hälytys, mutta nyt ihan oikeasti voit jäädä sinne makoilemaan ihan niin pitkäksi aikaa kuin haluat ja sulla on aikaa. Voit laittaa vaikka kello herättämään puolen tunnin päästä ja ottaa pikkuset nokoset, antaa se hermosto rauhoittua ja koko kehon rauhoittua. Toivottavasti sulla on nyt mukava ja rento olo sekä kropassa että mielessä. Voit nauttia ihanasta kesäpäivästä tai jos teet tätä harjoitusta talvella, niin voit ehkä palata mielessä ihanaan kesään ja ihanaan omaan kehoon. Pidä itsestäsi huolta. Kaikkea hyvää.